kaveri sanoi, että ota semmonen 10 minuutin kylmä suihku, laita hanaa niin kylmänä, kun se vaan menee. Ensimmäiset 2 minuuttia, ne sattu, ne oli todella epämukavia. 2 minuutin jälkeen, niin en mä tiedä, tästä jopa tavallaan nautti. Aggressiivinen hippiti-hoppi soimaan, niin kyllä toimii. 8 minuuttia takana, ja siis tunnen mun ihosta, että vesi on kylmää, mutta mä en niinku tunne sitä kylmyyttä enää mun sisällä, että nyt pystyy olemaan ihan chillisti tässä silleen, hei vitsi, että tää tuntuu niinku melkein niinku lämpöiselle suihkulle. Se on jotenkin tosi siisti fiilis, jotenkin tuntuu, että niinku päässä tapahtuu semmoseen niinku pum. Se tuntuu silleen, että jotain niinku tämmösiä isoja pulseita, eikö lähtee sun aivoista sun kroppaan ja se on aika niinku hyvä fiilis. Jos joku miettii, miksi mulla on pipo päässä, niin päästä itse asiassa haehtuu eniten lämpöä, joten sen takia on tosi hyvä, että mä avannossa saa sitä käyttää pipoa. Ja mä tän niin kylmä suikussakin ihan fiksu. Ei se ikkunat huuru, kun on niin kylmä tää vesi. Nyt suuntana Muurame. Meen näkemään yhtä kaveria. Ihana nähdä. Tosi helppo siirtyä tälleen paikasta toiseen. Kun esim. Nyt mä otin niinku läppärin mukaan ja sitten mä otin kameran mukaan. Mä pärjään tyyli näillä vaikka viikon, jos mä haluan. Kontekstina se, että mun porukat tosiaan asuu Muuramessa. Rämisee ja kolisee. Oi oi. Yksi semmonen kysymys, mitä mä välillä mietin vaikka tän niinku tubeen osalta, että kun mä otan kameran käteen, että mitä mä haluaisin sanoa maailmalle. Se taisi olla joku Gary Vaynerchukin kuote, missä puhuu paljon sitä, että ota kamera käteen ja ala kuvaa ja kerro, mikä on se sun niinku viesti maailmalle. Ja mä... Mulla on täällä siis kaverina Aaron. Me juteltiin tässä vähän se aiheesta. Ja mä haluaisin sanoa maailmalle, että eläkää niinku hetkessä ja tarttukaa mahdollisuuksia. Mäksän ajatus tuosta, niin sehän on suoraan Carpe Diem. Mennyt perille sisustustaulut. Mä en ois ikinä uskonut tähän. Mut sulla oli kans joku hyvä ajatus tähän. Joo, mun siis mielestä toi Mäksän kysymys, niin omalla kohdalla se tarkoittaa sitä, että niin kun uskalla rakastaa. Mä sanoisin sen maailmalle. Sehän nyt tarkoittaa monta asiaa. Se voi tarkoittaa just sitä, että uskalla rakastaa ittees ja uskalla rakastua toiseen ihmiseen ja uskalla rakastua siihen omaan tekemiseen. Se kantaa aika pitkälle. Carpe diemillä mennään. Tai ehkä se on muovautunut itselle vielä nyt semmonen, että ei tartu kaikkiin mahdollisuuksiin, vaan vähän niinku lähtee tiiäks valitsemaan, että mihinkä mahdollisuuksiin haluaa tarttua. Opetella sanomaan ei, ehkä se on se niinku fiksu sana. Opetella sanomaan ei, että sä voit sanoa oikealle asialle joo. Tuo on niinku tilaisuuteen tarttumista, se että kun sä hiffaat sen, että tää tilaisuus ei mulle, ja sit sä sanot, että next. Ihmiset ne kuitenkin ymmärtää, että jos sanoit, että ihan hyvän kuulinen juttu, mutta tää ei oo ehkä niinku mulle nyt. Niin kyllä ne on silleen okei, ei mitään. Että ei ne oo silleen ainakin ennen mulla on ollut tosi paljon se, että sanonut niinku kaikkiin asioihin käytännössä joo, koska halunnut. Halunnut saa niinku paljon kokemuksia, mutta ehkä tässä nyt ymmärtänyt sen, että siitäkin voi saada tosi paljon kokemuksia, että meet yhteen asiaan vaikka tosi syvälle. Ehkä niinku omia aikataulujaan ja muiden kautta, että kun ollut tehty pitkään niinku vaikka kiire, stressitilaa päällä. Ja se on ehkä johtunut monesta siitä, että kun sanonut niin kuin liian moneen asiaan kyllä, jos oikeasti pystynyt. Mä luin just semmoisen kirjan kuin Juu ei, pieni kirja priorisaatiosta. Ja siitä yksi, mikä mulle jäi mieleen, oli tämmönen, aina kun sanoo joo johonkin, niin mille sä sanot ei? Koska aika on niin kuin rajallista, se on automaattisesti pois sit jostain muusta. Okei, on mielenkiintoinen. Mä en ole ennen niin kuin hiffannutkaan, että jos sä sanot jollekin asialle joo, niin missä niin kuin kieltäydyt. Mä rupesin heti miettimään omalta osaltani kanssa, että jos nyt vaikka kuvitellaan niinku työhommia, jos sä sanot jollekin sellaiselle ei, niin sitä se on, ei kun joo, niin sitähän se on niinku pois sun vapaa-ajasta. Tai no ehkä se on niinku omasta hyvinvoinnista. En mä tiedä, ehkä toi olisi semmonen hyvä elämäohje kanssa sitten, että tää on hyvä tämmöstä niinku just reflektio, mitä tästä tavallaan samalla tapahtuu, kun ei tarvi olla niinku valmiita ajatuksia vielä, vaan pystyy niinku työstämään niitä tässä samalla. Mäkin ollaan samassa koulussa, että kun sen on oppinut sen niinku reflektoinnin ja omien ajatusten ehkä niin kuin analysoinnin. Samalla kun sä niin kuin puhut, niin sä ajattelet paljon ja sä oman puheen kautta ja niin kuin dialogin kautta tajuaa asioita ja pystyy niin kuin omaa ajatteluaan niin kuin periaatteessa laajentamaan sillä dialogilla, että kun saa kaverin fiiliksiä kanssa siihen. Et sen, no sunkin kanssa kun monta kertaa ollaan puhuttu, niin monet asiat on ratkennut ja siihen on keksinyt niin kuin uusia ideoita ja niin kuin, no joo, ratkaisuja tai sillä lailla. Tosi virkistä aina jutella sun kanssa. Mennään aina syvään, päätyy saman tien. Kyllä, niin samoin. Ja mä oon myös miettinyt sitä, että mä tykkään ajatella niin kuin ääneen tosi paljon. Ja mä tykkään niin kuin prosessoida ajattelemalla tai kirjoittamalla. Nyt viime aikoina mä oon kirjoitellut vähempi. Mulla oli joskus tämmönen niin kuin ajatusvihko. Se oli mulla aina mukana. Mä kirjoittelin sinne kaikkea, mitä mulla sattuu tulee mieleen. Kai semmoista ajatuksen virtaa, tosi palauttavaa tekemistä. Mutta nyt viime aikoina
mä oon jotenkin huomannut, että niinku puheen ja keskustelun merkitys korostuu tosi paljon niinku ajatusten selkeyttämisessä. Täytyy kyllä ehdottomasti priorisoida taas hyviä keskusteluja niinku ylöspäin tässä omassa arvojärjestyksessään.